Olen Jenni Hjelt ja SDP:n ehdokkaana kuntavaaleissa Helsingissä. Olen tällä hetkellä demareiden 3. varavaltuutettu ja kaupunkiympäristölautakunnan varajäsen. Lisäksi toimin SDP-valtuustoryhmän 2. varapuheenjohtajana. Olen huomannut, että kuntapolitiikassa voi oikeasti vaikuttaa. Työtä Helsingissä vielä riittää ja siksi haluan olla mukana päättämässä Helsingin suunnasta. Pidän tärkeänä julkisia palveluja. Muun muassa toimivat sote-palvelut, laadukas varhaiskasvatus ja hyvät koulut ovat avainasemassa, jotta kaupunkilaiset voivat elää hyvää elämää Helsingissä. Olin itse neuvottelemassa Helsingin budjettineuvotteluissa sote- ja pelastustoimialan ratkaisua. Onnistuimme pitämään terveyskeskuskäynnit maksuttomina sekä pitämään hoitotakuun ja hoitajamitoituksen ennallaan. Lähiluonnon merkitys ihmisille on kasvanut reippaasti viime vuosina ja itsellenikin se on todella tärkeä asia. Lähiluonnossa liikkuminen tutkitusti parantaa ihmisten terveyttä ja siksi lähiluontoa tuleekin varjella Helsingissä. Olen tyytyväinen, että esimerkiksi Kivikon metsä aloitteeni pohjalta suojellaan uudella luonnonsuojeluohjelmakaudella. Helsingin pitää olla turvallinen kaupunki kaikille ja siksi on tärkeää, että teemme töitä sen eteen, että alueiden eriytymiskehitys Helsingissä saadaan hallintaan. Tarvitsemme lähiöihin panostamista ja kohtuuhintaista asumista. Muista äänestää kuntavaaleissa. Tehdään Helsingistä reilumpi kaupunki.